Okei, tervetuloa Kokkikornerin pariin. Nyt tehdään kauriin jauhelihasta semmonen vähän makee burgeri. Ja ruvetaan samoin tein touhuumaan tässä ja katsellaan mitä se burgerin väliin tulee. Toki burgereita on maailman helpoin sitten itekin säveltää oman maun mukaan, mutta juttu on se, että mä haluan itse kauriin vörkele. Niin tuohon kauriin jauhelihan sekaan laitetaan tämmöstä sweet and chilisoosia, mutta ei laiteta sitä paljon, ettei vaan toi riista oma maku häviä palloksi. Ja sit riittää ihan kun puristaa ja noi molemmat pihvit mielellään saman paksuseksi sitten, niin ne kypsyy yhtä aikaa siinä sitten valmiiksi. Ja ei hirmu pitkää pannulla. Burgerin sekaan tulee sitten Jarkon tekemä suppilo vahverosoosi ja se lisätään tuossa sitten burgerin väliin myöhemmin. Pikkusen yli minuutin alkaa olla, meni jopa vähän turhankin kypseksi. Ja tässä vaiheessa vasta lisätään molempiin suola ja hyppysellinen pippuri tuohon pintaan. Sämpylät on käytetty joko leivänpahtimessa, Jarkolla tässä tuli hieno grilli, missä mä käytin ne sillä tavalla, että nämä pinnat pikkusen ruskistuu. Ja sit ruvetaan tekemään burgeri valmiiksi. Otetaan suppilovahverosoosi. Sitten vissiin historiassa eka kerralla laitetaan salaattia johonkin ruokaa. Hyppysellinen salaattiin. Ja sitten laitetaan cheddarisiivut. Noin. Sen jälkeen ottaa pihvit selkää. Sitten riipise metsästäjän hyytelö. Aivan tommonen. Tätä voi laittaa semmonen 2-3 teelusikallista, kun nakkaa tuohon piivin päälle vasta tässä vaiheessa. Mä veikkaan, että osuu ja uppoo. Sitten pohjapaikalle pyörätetään burgeri. Ei kun maistamaan. En oo muuten Pete ikinä syönyt sinun tekemää ruokaa. Ja sä tekasit nyt kaurisburgerit, niin voi sanoa, että jännittää ihan vitusti. No se, ei mitään. Katsotaan tuomio sitten, kun oot maistanut. Oh. Hyvä. Hei. Sä oot ihan kehityskelpoinen kokki. On. Kauris on mun ehkä yksi lemppari riistalihoja. Kyllä. Voi suositella. Hyvä. Kokeilkaa.